päivää myöhäisiltaan. Neuvostoliiton parlamentti on päättänyt toistaiseksi kieltää kommunistisen puolueen toiminnan koko maassa. Samalla parlamentti määräsi syyttäjäviraston tutkimaan NKP:n yhteyksiä viime viikon vallankaappausyritykseen. Neuvostoliiton kansanedustajien kongressi käsittelee ensi maanantaina alkavassa erityisistunnossa itsenäisyyden myöntämistä Baltian maille. Gruusia on vaatinut, että myös sen itsenäisyysjulistus otettaisiin käsittelyyn. Yhdysvallat ei aio tunnustaa Baltian maita ennen kuin Neuvostoliiton keskusjohto on tehnyt päätöksensä Baltian suhteen. Presidentti George Bush on sanonut Yhdysvaltain kuitenkin kannattavan Baltian itsenäisyyttä voimakkaasti. Bush sanoi, että neuvostojohdon tulisi myöntää väistämätön tosiasia ja neuvotella itsenäisyyteen pyrkivien tasavaltojen kanssa. Neuvostoliiton suurin ydinkoealue suljetaan. Kazakstanin presidentti määräsi Semipalatinskin koealueen suljettavaksi välittömästi, vaikka se oli määrä lakkauttaa lopullisesti 2-3 vuoden kuluessa. Ydinkokeet päätettiin aikaisemmin siirtää Novaja Zemljalle, mutta Venäjän presidentti Boris Jeltsin on ekologisiin vaurioihin vedoten kieltänyt ne tasavaltansa alueella. Vuoden 1949 jälkeen Semipalatinskissa ehdittiin tehdä yli 500 ydinkoetta. Suomi on solminut diplomaattisuhteet Baltian maiden kanssa. Suomen sekä Viron, Latvian ja Liettuan ulkoministerit allekirjoittivat viralliset asiakirjat valtioneuvoston juhlahuoneistossa aamulla. Suomi aikoo lähettää ensi viikolla Baltian maihin valtuuskunnan neuvottelemaan diplomaattisuhteiden käytännön järjestelyistä. Suurlähettiläät Baltiaan nimitetään lähiviikkoina. Neuvostoliiton uudessa pääuutislähetyksessä uutisoitiin tänä iltana näyttävästi Helsingissä allekirjoitetut sopimukset. Diplomaattisuhteiden myötä viisumin saanti Suomen ja Neuvostoliiton välillä helpottuu. Suomalaisviranomaiset Tallinnassa ovat jo alkaneet myöntää virolaisille lisää niin sanottuja moninkertaisia viisumeita, joilla voi vierailla Suomessa useita kertoja. Viro perustaa oman konsulaattinsa Helsinkiin lähiviikkoina. Lyhyet markkinakorot nousivat tänään rajusti. Yhden kuukauden Helibor-korko nousi lähes 3 prosenttiyksikköä 13,5%. Myös 2 ja 3 kuukauden korot kohosivat yli prosenttiyksikön eilisestä. Syynä äkkinousuun on valuuttamarkkinoille levinnyt epävarmuus, jonka seurauksena Suomen markkaa myytiin suuria määriä. Myyjinä oli sekä koti- että ulkomaisia tahoja. Rakentajat ovat tyytymättömiä budjettiesityksen aravamäärärahoihin. Urakoitsijat haluaisivat, että...